Morjensta! Sitä ollaan tässä ensimmäisellä yrittämällä sitten isomman kolarin, joka tapahtui tosiaan viime sunnuntaina. Ja muutama selkä nikaama siinä murtu. Pyörässä meni vähän etupuolta rikkiä ja takapäästä kilvetelinettä ja takakatteet ja niin poispäin, mutta hengissä ollaan ja nauttimassa täällä taas hienoja sorapätkillä, testaamassa miten selkä kestää jos sinne mädiin lähdetään katselemaan, ajamaan ja vetämään, niin tänä vuonna nyt sitten tulee, koska ei viiti ottaa riskiä, että sattuu jotain isompaa ton selän kanssa. Varsinkin jos pitää nostella pyörä, niin saattaa käydä hassusti. Tuun käymään siellä mädissä niin kaikkia niitä pisteitä läpi, mitä siellä on, eli klassikkarakee, siellä on näitä koulutuksia, sitten on näitä infojuttuja soralle.fi, sitten siellä on ensiapukoulutusta, käyn kattoo vähän näitä Peter Pan seikkailupäivän, himoseikkailupäivän juttuja, ja sitten siellä oli Bike-tiimin näitä kokemusjuttuja, että voit käydä koittaamassa vähän sen pemareita, niin tämmösiä kaikkia mitä sieltä voi vaan löytää. Rengasklinikka, iskariklinikka, iskaripaja, millä nimellä se nyt olikaan, niin nämä kaikki, niin näistä sitten lisää videota ja infoa. Ja katsotaan nyt, jos saadaan siitä vähän se ihmisten fiilikseen ja kaikkea muuta kuvattu, niin sehän olisi jo hyvä. Ja tehdään sitten se pidempi video sitten myöhemmin, kun on aika. Mutta eipä mitään. Palaamme asiaan ja nähdään mädissä tosiaan sitten torstaina viimeistä. Se on morjes.